Se, että mihinkä me viime kerralla jäätiin, niin oli siihen, että me ammuttiin tällä tankilla nyt tämmöistä isoa linnan seinää. Ja se, että mitä tälle tankille taas mun muistaakseni tapahtui, niin oli se, että tää lähti tippumaan alaspäin tää tankki. Ja me ollaan nyt siis juurikin siinä tilanteessa ilmeisesti, kun me olemme nyt päätyneet jonnekin pohjakerrokseen. Jokainen Amnesian pelaaja tietää sen, että pohjakerrokset on yleensä niitä pahoja paikkoja. Ja päivän kysymys nyt kuuluukin näin, että onko tässä pelissä olemassa jonkun sortin vesimorsoa? Se on kysymys, mitä minä aina välillä tässä mietin. Okei, tää antaa meille osvittaa jonkun verran ehkä siitä mahdollisesti, että meidän pitää lähteä uimaan. Henkilökohtaisestihan en itse mikään hirveä fani tämän kroolaamisen suhteen ole, mutta jos se on ainut vaihtoehto, mitä tämä peli meille antaa käytettäväksi, niin mä en voi hirveän paljon niin kuin siinä vaiheessa tehdä. Hetkona. Okei. Eli mitä vittua tää ikinä onkaan, niin tää liittyy nyt johonkin jotenkin. Hetkona. Ahaa! Ja säkö nyt haluat siis tosiaan, että mä lähden tonne? Viemäriin. Mut sä tosis oikeesti vitun paskapä. Tähän on niinku suorastaan lupaava. Joku on mun takana. Mä jätin kyllä eilen itteni niinku huonoon kohtaan tässä pelissä. Mä joudun heti niinku tämmöseen mestaan, missä mua vaan kuumottaa ihan vittuna heti käpselyssä. Mulla on tosiaan tää vitu skidikin nyt mun matkassa. Mä oon jossain helvetin kellarissa. Ja mulla on öljyä. Okei, no se on sentään positiivista, mutta mä en haluta nyt käyttää sitä sen enempää. Tota noin niin. Minulla on vähän semmoinen fiilis, että se vitun kusipää, joka viime kerralla meitä jahtasi, niin tulee varmaan kohta meidän perään jälleen kerran. Tota noin niin. Mä teen ihan siltä varulta, että jos hommat menee vituiksi, niin mä jätän tähän nyt tommosen. Jos mun täytyy palata siis tänne huoneeseen. Mä teen tähän oikeastaan vielä kans toisen. Näin ikään. Oh no, mä en tajuu sitä, että minkä takia toi käyttää kolmioston tulitikon. Mä en ymmärrä. Dude. Okei, meille tuli joku reminder nytten. No siis toi nyt ei sinänsä hirveän paljon lämmitä, kun me... Okei. Okei, eli meidän pitäisi ilmeisesti löytää tie nyt sitten alaspäin. Mä vähän epäilen, että tää peli ei anna mulle sitä mahdollisuutta, että mä hyppäisin alas. Mutta entä jos se antaakin? Entä jos se antaakin meille mahdollisuuden, että me hypätään alas? Geronimo! Lame. Fucking lame. Siis mihin tää mun tyyppi nyt on taas itsestään niinku menossa?
Nämä on tosi outoja välillä nämä katskenet, mitä tässä pelissä tulee, jos sä kuolet. Koska tää peli välillä teleporttaa sua itsestään paikkaan X, ja se aina näyttää ton niinku teleportin silleen, että sä et vaan niinku spavnaa uuteen paikkaan suoraan, vaan sen sijaan sulle tulee tommonen katskene, ihan kun sä olisit jotain semmoista, mitä sä et oo ainakaan tällä hetkellä. Toi jotenkin niinku vaikuttaa siltä, että tää mun tyyppi olisi toi mölli niinku hetken aikaa. Aina siinä vaiheessa, jos mä kuolen, että mä voin teleportaa jonnekin. Mä en niinku tajuu ihan tasan tarkkaan tässä vaiheessa vielä, että mitenkä tää koko vitun paskasysteemi kokonaisuudessaan toimii. Mutta ehkä tää selviää sitten aikana. Tällä hetkellähän tilanne nyt on siis kuitenkin kaikessa kokonaisuudessaan se, että täällä oli siis tämmönen koko ajan. Hetkönä. Okei. Eli mun täytyy mennä niinku tästä yli. Shit. Stay calm. Eikä siin. Stay calm. Tyyppiä jossain tässä mun ihan lähellä. Se on niinku tossa vasemmalla varmaan. Mä vaan katon sitä päin, niin me ei saa jumps. Kärejä. Okei, se on ehkä täällä se äijä. Mullahan ei ole enää sitä vitun öljyäkään tässä. Voiko tässä heittää nyt joku speedrunin tempun? Et mä vaan skippaan tätä leveliä niinku ihan vittuna. Koska se vitu homo on nyt tuolla, eli nyt kun mä menen tänne, niin olettavasti se hyppää jostakin mun eteen. Voi vittu, ei kai siinä. Mulla kun ei ole sitä öljyä sitten, hyvä mörköherra, niin on vähän semmonen tilanne, että voit vaikka ime vittuus tai jotain. Oh boy, oh boy. Hei, tuolla on öljyä. Miks tää huutaa näin paljon tää mun tyyppi, kellä mä pelaan? Okei. Täytetään sit jälleen kerran tää meidän lyhty. Lyhty täytetään. Onkohan se äijä nyt jossain tästä? Ei se ainakaan missään tossa voi vielä olla. Aha. That's fucking easy. Noin niin. Täällä on öljy. Se mitä mä niinku tällä hetkellä niinku koitan hakea, niin on nimenomaan justi öljy. Se huomio kanssa, mikä mä teen muuten tähän peliin liittyen vasta nytten, niin on se, että sä pystyt spottaamaan öljyn paljon paremmin siinä vaiheessa. Tää paikka on näin vitu ahdas. Sä pystyt spottaamaan öljyn paljon paremmin siinä vaiheessa, jos Miks täällä on näin pimeätä? Mulla tuli tikku. Mitä mä olin sanomassa? Niinku mä olin äsken jotain sanomassa tossa. Eiku niin se, että sä pystyt spottaamaan tässä pelissä paljon helpommin öljyn, jos sulla on minkäännäköistä valoa, koska se kiiltää pimeässä. Se oli se, mitä mä olin hakemassa tässä. Iha. Mitä mun täytyisi niinku tehdä tässä vaiheessa? Mä pysyn vaan paikallaan. Tää on vähän niinku menetty peli ja muutenkin. Mitä sä niinku teet? Oh fuck me, mä olisin voinut helposti piiloutua tässä ajassa. Mä en tiennyt, että tässä on tämmönen
itsensä keräämisvaihe tai jotain. Mä oon nyt vähän niinku, mä oon jo kuollut tässä vaiheessa, sillä ei enää mitään väliä, vaikka mä nyt katon tän vitun näytöksen loppuun, mikä tässä tapahtuu. Jeet, haista vittu! Ai saatana se lyö. Hetkinen, voiks mä tapella sua vastaan? Mihin se tyyppi meni? Otetaanko kakkosrundi, vitu runkkari? I'm not scared anymore. En osaa puhua englantia. Okei, okay. Se tyyppi löi mua kerran ja sit se vaan meni pois. Vähän randomi. Tää vitu vauva hakkaa taas menemään tällä jälleen kerran. Okei, okay, no niin, riittääks toi? Okei, eli täällä on nyt kolme tämmöstä venttiiliä. Eli meidän täytyy oletettavasti mennä tästä kohdasta tohon kohta. Ja mun pitäis nyt niin kun päästä jotenkin näitä tasoja pitkin, mitä tässä on. Menemään tänne. Mä en tepäile, että toi varmaan ainakin auttaa jotain. Mä en tasan tarkkaan niin kun ymmärrä, että mitä tää peli haluaa, mutta... Hetkön, nyt tätä voi liikuttaa enemmän. Voisko tää olla niin, että tää peli haluaa siis, että mä menisin tästä tasosta tän tason päälle ja hyppäisin siitä tonne? Se tuntuu ainoalta niinku loogiselta vaihtoehdolta tässä vaiheessa. Koska mä en tiedä, että pystyykö täältä edes pääseen minnekään. No, siis pystyy. Okei, no tää nyt oli aika turha reissu kaiken puolin. Mullahan ei oo öljy. Ei enää varmaan yllä tässä vaiheessa. Mut hei, täällä on köyttö. Jota sä et voi ottaa itelles. Niinku... Tämä tässä on köysi. Voit ottaa köyden ja tehdä siitä semmosen pienen laskeuman tonne alas. Mutta se ei käy. Tätä ei voi nostaa. Tää nyt tuntuu ainalta niinku järkevältä ratkaisulta. Niinku mulla on sitä vitu öljyä. Voi vitu vittu. Imen munaa ihan oikeesti. Niinku, onks sun ihan pakko? Onks sun ihan pakko? Ei se kyllä toisella tehny mulla viime kerrallakaan mitään muuta, kun sä vaan löi mua kerran painu vittu. Oh, fuck me. Munhan täytyy siis tosiaan mennä sinne justiin, missä mölli on. Mulle ei oo tietää hirveemmin kaverus kuulla vaihtoehtoja. Hei, vittu, tää on semmonen paikka, missä mä tiedän, että mä tuun saamaan turpaan ihan vitusti. Niinku... Nehän sanoo yleensä, että oikea on aina oikea. Voi vittu. Hei, täältä sai jotain. Lamp oil, large. Alright, me saatiin itellemme öljyä tähän meidän vitun paska masinaan. Onks se tyyppi mun takana? Ei. Tiesittekö te, että tässä hessuhopossa on meinaa vähän semmonen hassu juttu, että se on aika helvetin äänetön. Silloin kun se sille päälle sattuu. Niin se vähän niinku jänskättää mua tässä, että... Kun se tulee ja menee... Vähän mitäkö se itse haluaa. That light again. It's a person somehow. What is it doing? En nyt ihan ymmärtänyt tasan tarkkaan.
Se sanoo jostakin, sanoiko se nyt tästä valosta, mikä tässä on, että se näyttää ihmisiltä, vai sanoiko se jostain muusta valosta? Hetkonen, muhan täytyy varmaan palata takaspäin. Niinhän se varmaan vähän niin kuin on. Periaatteessa tää kohtahan nyt on vähän semmonen, että tässä nyt ei ole oikein väliä, että käytätkö sä tätä valoa vai et. Koska jos se mölli tulee sua vastaan tässä, niin se nyt on sinänsä ihan sama, että onko sulla tää valo päällä vai ei. Mä vähän epäilen, että tää on kuitenkin semmonen kohta, missä tyyppi ei oikein tee sulla mitään. Koska muuten tää olisi aika vitun Mission Impossible kaikessa kokonaisuudessaan tää setti. Mä vähän niinku lähinnä sitä mietin, että saatasko me tältä puolta aukastuu tää vitun ovi. Näin. Okei, tää peli vähän veivas menemään tossa. Okei, eli nyt me voidaan sitten tähän seuraavana tää systeemi silleen, että me hypätään niinku tästä. Kierretään sitten. Me voidaan nyt tehdä se systeemi, että me mennään tänne näitten vitun systeemeiden luokse. Katsotaan tää lasta jälleen kerran nopeasti. Joo, okei, päästään läpi tästä. Joo, kiva juttu. Ja sitten me nyt väännetään tätä systeemiä niinku eka tonne oikeelle tätä tasoa. Niin paljon kuin tää vaan oikeastaan menee, näin. Ja sit meidän täytyy saa vedettyä tätä vähän ylöspäin. Mut tässä me nyt tullaan sit siihen ongelmaan, mikä meillä on. Että tää paskaisuus menee oikein niinku alas eikä ylös. Tää nyt ei näytä oikein lähtevän niinku toimii niinku mä haluaisin, joten kun mä haluan kokeilla, että entä jos mä vien tää ihan tänne reunaan. Ihan tänne reunaan kokonaisuudessaan niinku näin. Tuolla nyt ei ole varmaan niinku mitään merkitystä niinku mihinkään suhteeseen. En jaksais uskoa ainakaan näin. Mä tuon taas tän tähän kohtaan näin. Aha! Okei! Tää oli siis tämmönen putsle tällä kertaa. Onks mä blokkiin millään tavalla tätä venttiiliä, mikä tässä on, että se ei vaan enää menis yhtään niinku alaspäin. Näin. On kumma juttu, että kuinka nää muut venttiilit nämä vittu tuntuu lakkaavan toimimasta. Eli me vedetään tää kokonaan tänne ylös, joka on näin. Sitten me hypätään nopeasti tänne kiinni. Ja aukastaan tää. Hetkonen, kestääkö toi nyt varmasti ton koko paskan paino? Okei. Ei kai siinä. Seuraavana me mennään mennään tänne. Näin, ja se möllyskä nyt on olettavasti jossain tässä. Nytten. Silleen, että olet hieno poika, kun sait tehtyä tämän vitun paskan putsle, mikä meillä tässä oli. Ei kun voi vittu. Hetkonen. Voi jumalauta. Ei kun hetkonen, hei mä oon ihan väärässä paikassa. Se mörköhän nyt on olettavasti tässä. Jossain. Buu. Ah, se oli mun vasemmalla puolella jos. Loppuks mulla on öljy oikeesti mukaan nyt? Fuck yes. Okei, ja sit meidän pitää mennä tästä. Okei, näkymätön seinä. Jipii, me päästiin. Me päästiin tänne, me saatiin kanssa save pointti. Mikä on erittäin positiivinen jutska. Se voisi ehkä kertoa meille jonkun verran siitä, että kohta tulee taas mörkö.
Oh no, tää käytti tää kynttelet vähän liian tai siis tää tulitiko vähän liian nopeasti. Koitaan sytyttää mahdollisimman paljon vaan asioita sitten tällä. Toi nyt on varmaan ihan hyvä startti. Eli mun pitää päästä tonne alas. Vähän turhauttaa kyllä nää juonenkäänteet tässä kieltämättä. Me nähtiin aikaisemmin tuossa arkku, jossa oli iso kasa erilaisia köysiä. Mutta tää ei voi ottaa niitä. Ei voi vittu, se on liikaa vaadittu. Ehkä sä et ollutkaan sun omassa nuoruudessasi vittu sudenpentu. Hei. Vittu anteeksi. Okei, eli tää on siis semmonen kohta, joka trappaa mut tuonne. Mä tajusin jo, että se ovi on kiinni. Sun ei tarvi kahteen kertaan antaa musta animaatioa. Dude, onks meillä kahden nyt joku ongelma tässä? Mä heitän sua tuolla kivellä, jos sä kuunnella. Tää kohta ilmeisesti kuitenkin siis trappaa mut nyt jollakin tavalla sitten tässä. So that's fucking neat. Niinku mulla on jostain vitu valo. Ai jumalauta, se äijä on jossain tässä lähellä taas. Hamaa! Aaaa, mitä vittua! Miks sä olet noin vitun nopea koira poika, vittu perkele, mihin vittuun mun täytyy mennä? Ei vittu, nää on ne portaat, missä mä äsken olin! Joo, vittu, mä hyväksyn mun kuolema. Mä oon eksynyt. Se tyyppi näkee pimeässä, mä en näe pimeässä. Vitun perkele. Mä unohdin nää vitu systeemit kokonaan. Mä menen pakki päällä siihen tyyppiin, niin se ei voi tähän mulle mitään. Noniin, tuu nyt jostakin. Noniin, se on mun takana. Se on ihan mun takana se tyyppi. Tapellaaks vittu! Mennään jojoon! Mä hyppään sun yli vittu! Vitun kusipää, et sä voi kämppiä portaissa! Toi on ihan vitu jonne muuvi. Sä oot justin niinku se yks saatana vammainen lapsi, joka löytyy jokaiselta ala-asteella. Että se haluaa, että aina pelaatte tyyliin jotain Kukkulan kuningasta tai jotain vastaavaa. Se on aina se, joka saa olla pelkästään sillä huipulla. Ja sillä sekunnilla, kun se Kukkulan kuningas heitään pois sieltä huipulta, niin sanoo, että mä en pelaa enää. Tää on justiin se tyyppi, tää vitun morso tässä. Se vaan kämppii noissa portaissa ja se vaan odottaa, että sä tuut siihen. Anna öljyä. Tässä on tulitikkuja. Niin, ja tätä ei voi siis tietenkään kantaa mukana. Mulla on niin paljon kysymyksiä tästä tekoälystä, mikä tässä on. Okei, noin niin. Mä tiedän se, että sä hyppäät siitä seinän sieltä heti, kun mä tuun tähän. Joten kun Mä koitan niinku miettiä tässä vaiheessa sitä, että mihinkä tää peli haluaisi, että mä meen. Vai tuleeko tää tyyppi edes välttämättä tästä? Koska se on tullut jo kerran. Se voi olla, että se ei välttämättä tule enää uudesta. Viime kerralla mä kyllä kirjaimellisesti hyppäsin ton morson syliin näissä portaissa. Mutta tulipahan tehtyä. Kun tää on vaan paskaa, kun mulla on sitä valoa. Ja sit tää vitun lapsi alkaa potkia jälleen. Voinko mä mennä niinku tästä mihinkään? Okei. Okay. Tää näyttää sinänsä vähän lupaavammalta kohdalta. Tää mun tyyppi alkaa taas flippaamaan, eli mun täytyy käyttää liekkiä tässä vaiheessa. Hetkonen. Näin. Tämä tässä on vettä. Voiko tätä ovea aukasta?
Okei, tota... Tää nyt on taas ihan vitun lupaavan näköistä. Mä en näe mitään. Mä en näe kirjaimisesti mitään. Okei. Okay. Onhan päivää vielä huomennakin. Okei. Vesipuisto Serena! Niin kuin mulla on sitä vitu öljyä. Just joo, haista vittu ihan oikeesti. Siellä on nyt jonkunnäköinen vesimorso. Vesimorso! Mä heittäin sua tällä nallella, mut mä en pysty. Makkahan tän nimi jo. Voi vittu! Mitenköhän vittu mun täytyisi nyt päästä tässä kanssa mukaan menee? No, huipulta on suunta vaan alaspäin. Hetkonen, mihin mä ländösin? Vittu, se tuleekin toisesta suunnasta! Joo, vittu, tää on aie, ota kiinni tästä. Okei. Joo, se tyyppi tuli läpi. Jep, mega on dead, mega on dead. Mä oon niin kuollut lapsi, kun ihminen voi olla. Kukapa olisi uskonut, että mä kuolen vesipuisto Serenassa? Tästä kuuluu tämmönen piu-piu ääni tästä muijasta. Oh fuck me, jep, tää on vitu. Se on ihan takan, se on mun takan se äijä. Aha, se ei niinku ikinä saanutkaan mua kiinni. Jaa, no aika siinä. Mä ajattelin, että mä olin ihan varmasti kuollut, kun mä vahingossa vähän niinku pyörin väärään suuntaan tuossa äskeisessä spotissa. Mutta tilannehan näyttää nyt siltä, että me selvittiin tästä keissistä kuitenkin. Mites mun olisi tarkoitus päästä? Who are you? What do you want? Aha. Ah. Ja että se mitä mä tiedän niin on se, että tässä heti kättelyssä on kyllä ollut putsleja ja kohtaamisia to morson kanssa ihan hyvä määrä. Se on niinku tehnyt aika lailla nyt selväksi mulle. Toi pahis tässä, että se on niinku tullut jäädäkseen, sanotaan näin. Okei, me saatiin itsellemme trofi nimeltä Pathfinder, Apex Legends, Apex Legends. Ja nyt me ollaan jossakin. Jossakin ollaan. Mistäs me ees tultiin? Me tultiin tosta aukosta, mikä tossa oli. Okei, tää meidän... tyyppi ei voi hirveen hyvin. No. No, I'm sorry. Please be okay. Okei, eli me ollaan nyt vähän niinku päädytty tämmöselle aavikkosetille. I hope I didn't hurt you. Mä vähän epäilen kanssa että... Mä vähän epäilen kanssa, että tässä nyt ei varmaan oo hirveemmin mitään löydettävää tyyliä öljyä tai mitään vastaavaa. Okei, tää muija tulee nyt tähän taas. Who are you? What do you want?
En mitään havaintoa siitä, että kuka toi vois nyt olla, ketä tää tyyppi näkee vähän väliä tässä. Mutta. We came this way. Eikä siinä. Stay with me, Hank. It is not good, Miss Trion. Not at all. We may reach hell, but he will not. Fuck. Että ois sattunut yhtään öljyä jättää mulle tänne tai silleen niinku... Aika hiljaista näyttää olevan. Eikä siinä. Tonne veteen mä uskallan mennä. Näyttää siltä, että siellä on pelottavia asioita. Okei, eli tästä ei voi mennä. Tääpäs on jännä. Mun täytyy ilmeisesti kiertää jostakin. Me jatkamme matkaa niin kuin aina ennenkin. Ja tämä peli lagas nyt vähän se. Ja yleensä jos peleissä tulee FPS-droppeja, niin se tarkoittaa Hello. Sitä, että paskaa alkaa yes. lentämään. Yes, I'm here, doctor. Tuulettimeen. Oh, it's so good to hear your voice. Ah, you're still... Well, where are you? The Oasis. We were here before. What happened to us? I just read something I wrote. There's a spirit, a glowing spirit. I've seen her. I will explain it all, Tarsi. Come to the village. We have lit a beacon in the tower. Look for the smoke. Thank you. Doctor, you talked about my blackouts. I have these marks on my skin, and I keep losing control. You gave me a medicine. What's wrong with me? I do not know for certain. We need diagnostic implements, reference books, civilization. Remember, Tarsi, control yourself. Avoid fear. Avoid anger at all costs. I have to go. Yasmin, she needs me. Doctor! Shit! Tuo on vähän salamyhkäinen tapaus, tää tohtori, mikä tässä on. Se on mulle kertonut jo niinku kerran aiemmin, että mikä musta oli vikana, mutta nyt yhtäkkiä sit se ei haluakaan kertoa mulle ihan tarkkaan, että mitä täällä tapahtuu. Ja se vaan sanoo mulle, että mun pitää vaan välttää sitä, että mä en suuttuisi tai alkaisin vihaamaan jotain. Mikä voi ehkä kertoa jonkun verran siitä, että siinä vaiheessa, jos tää asia alkaa niinku raivostumaan tai jotain vastaavaa tapahtuu sille, niin voiko olla, että tästä tasista tulee jotenkin epänormaali siinä vaiheessa. Tiedättekö, mulla on vähän semmonen fiilis jotenkin, että tää tasi, kellä me pelataan, ei oo ihan täysin normaali henkilö, vaan se on joku tämmönen vitu mutanttinin ja kilpikonna. No ei ehkä ihan mutanttinin ja kilpikonna, mutta siis kuitenkin tajuta varmaan ajatuksen, mitä mä haen tässä. Olisiko täällä öljyä tai jotain? Se öljy olisi sinänsä aina... Alieni perkele. Se öljy olisi aina semmonen niinku asia. Mitä olisi aina silleen niinku sinänsä kiva olla olemassa. Mutta mulla on nyt tietekö vähän ehkä semmoinen pieni pelko tässä, että mä en tule selviytymään tonne savulle asti. En oo sanomassa, että spoilaisin tai mitään vastaavaa, koska en ole tätä paskaa itse pelannut, mutta... Se vaan sopisi jotenkin tähän amnesiaan, että sä oot niin lähellä pelastusta kuin ollaan voi, mutta sit samaan aikaan sä oot jotenkin vaan niin helvetin kaukana. Voinko mä kiipeillä tästä jotenkin hienosti? Hei! Eli jos mä menen tähän näin, mä hyppään tänne. Tässä on näkymätön seinä. Mua vähän kuumottaa mennä tänne hiekalle. Tää hiekka näyttää musta vaan jotenkin... When we get to the village, pelottavalla. You can meet the doctor. And Yasmin, she's from Algeria. Oh, god fucking damn it. Tää on jälleen kerran tää lintu. And we'll figure out what's wrong with me. Me nähdään sitten kolmannen kerran tässä. All will be well. All will be well. Okei. Nyt vaan toivotaan, että kukaan ei tulisi tekemään minulle mitään pahoja asioita. Kun juoksentelen tässä. Vapaasti kuin peura konsanaa. Missä vitussa valo? Voiko tänne mennä?
ei. Mä olen eka kattonut, että toi olisi näyttänyt joltain ovelta tai jotain vastaavaa. Mutta sinne ei pääse menemään. Tuohon vois käyttää sitä amulettisysteemiä, mä tiiän se. Entäs mä koitan vaan josta eteen? Eteenpäin. Mitä on tapahtunut? Aha. Tää peli antoi siis mulle vaihtoehtoja, että joko mä olisin voinut ite käyttää henkilökohtaisesti tota amulettia tossa. Mä just pääsin tiettäkään sanomasta, että mulla on vähän semmonen fiilis, että mä tuun pääsee tuonne savulle asti. Tadaa! Olen melkoinen helvetin selvän näkijä. Mulla oli vähän semmonen fiilis jo valmiiksi, että jos mä nyt menen vaan tästä kohdasta ohi, niin jotain tulee tapahtua. Että tää peli ei anna mun vaan skippaa suoraan sinne savulle ja päästä sinne mahdolliseen pelastukseen. Tai mitä se vittu on nyt ikinä sitten onkaan. Okei, mutta joka tapauksessa kuitenkin täällä näytti kiiltävän jotain. Eli mä ihan väärin nähnyt. Täällä on siis joku alieni. Alien-systeemi. Tosta mä tulin. Mä en varmaan päästä tästä edes pois. Nope. Okei, ei kai siinä. Suuntaan vaan yhteen paikkaan, mihinkä mä voin tässä nyt mennä. Ja se on tänne. Siis hetkinen, missä vitussa mä olen? Mä luulin, että mä oon vaan jossain hiekan sisällä jumissa, mutta tää nyt näyttää siltä, että mä oon tippunut kokonaan uuteen maailmaan. Jesus fucking Christ. Eikä siinä, tää tuntuu olevan nyt vaan joku alieni juttu. Alieni juttu ihan kaikessa kokonaisuudessaan. Eikä siinä, tota noin niin. Mikä vittu tää on? Olisiko täällä jotain niinku tulevaisuutta ajatellen? Mä oon vähän tämmönen lokki. Aina kun mä pääsen jonnekin paikkaan, niin mä äkänä luuttaan sieltä kaiken varastamisen arvos. Mutta tää peli ei aina mulla hirveemmin vaihtoehtoja. Näin tää toimii. Okei, mä saatiin siitä vähän suurempi tommonen öljysysteemi. Mun mielestä toi on se. Joo, me käytetään se oikeastaan kanssa saman tien. Ja tässä ei oo mitään muuta. Okei. Tänne seuraavana kivasti katselemaan, että mitäs vittua täällä oikein tapahtuu. Mä oon vieläkin tälläkin hetkellä vähän ulkona siitä, että mihinkä tää kaikki perustuu, mitä me tehdään. Mä saatiin itsellemme trofi Nomad. Mulla on jotenkin vähän semmonen fiilis tässä pelissä, että mitä pidemmälle mä menen tässä pelissä, niin sitä hämmentyneempi mä vaan aina tunnun olevan. Niinku, saataisko me joskus vastauksia meidän kysymyksiin, niinku aloitetaan vaikka siitä, että mitä vittua täällä tapahtuu. Tää on erittäin jännä juttu kanssa, mikä täällä on. Tätä voi kanssa liikutella. Hetkone. Oppa, Gangnam Style, hetkone. Täällähän pystyy tekemään jotain ilmeisesti. Onks tää nyt niinku se sweet spotti? Tää nyt on varmaan aikalailla se, että mihin mun täytyy mennä. En mä nyt oikein keksi enää mitään muutakaan tässä vaiheessa. Jos alienin haluat nähdä nyt, niin takulla yllätyt. Voinko mä mennä? Oh jees. Oh fuck me. Putsleja jälleen kerran. Perkele. Hetkone. Mitä
Mitä täällä tapahtuu? Another rift. That could be our way out. Siis joo, se voisi olla, mutta se tuskin on. Täällä on pieni UFO! It feels like it's waking up. Mä oon erittäin hämmentynyt siitä, että mitä täällä tapahtuu. Place the orb in the center, select the focusing symbols. Okei, eli tähän nyt liittyy siis ilmeisesti tohon kohtaan joku tämmönen putsle, johonka liittyy tää pallo. Se on se niinku mitä mä sain tossa aikalaan kerättyä tästä kaikesta. Mä mietin tällä hetkellä sitä, kun mä katon tota seinää, mikä tuolla kauempana on. Että haluaako tää, että mä laitan sen samaan järjestyksen näkymään mulle tähän eteen näissä erilaisissa kuvioissa, kuin mitä tuolla kauemmassa seinässä näkyy. Se tarkoittaa sitä, että mulla olisi toi ensimmäinen ja toinen kohta oikein, mutta tää kolmas symboli on väärin. Musta tuntuu siltä, että tähän tietysti pitäisi saada jotain kanssa. Joo, tähän ehdottomasti on pakko saada jotain. Mutta mitä se jokin on? Ja miksi nämä systeemit on irti tässä? Voisiko täällä olla jotain mahdollisesti? Hetkone. Okei, tällä pystyy tekemään jälleen kerran asioita. Tää on oikeasti nyt vittu kyllä vaikea vitun putsle. Hei! Okei, toi auttaa meitä nyt vähän sen. Me saadaan toi ovi auki, mikä tuolla on. Eli me lähdetään nyt kattoon nopeasti, että mitä tää paikka pitää sisällä. Well, fuck me! What the hell is this? Hei, täällä on jotain täällä laatikossa. Öljyä! Ei! Okei, ei. Toisin sanottuna me tavataan täällä tämmönen iso pieni lapsi nytten. Tässä vaiheessa. Voisko täällä olla niinku jotain semmoista, mitä mä tarvisin tonne yläkertaan? Miksi täällä on joka puolella näitä saatanan piikki tuolla? Mä en niinku vittu tajua. Onks kaikki ihan hyvin? Tää saatanan tuoli elää. Hetkone! Hetkone. Mä tarviin näitä ilmeisesti kai vielä toisen. Sitä saatanan laitetta varten, mikä mulla oli siinä putslessa mun eessä. Jos mä otan tän, niin alkaako pahoja asioita tapahtua? Tuntuu vähän siltä, että toi koko saatana betonin muulle ollaan kytketty tähän kiinni. Ah, mitä vittua? Tää on elävä tyyppi. Mä voin laittaa se takaisin kyllä, ei se niinku... Mä oon pahoillani. Hei, hää mä otan sittenkin. Sori, sun pitää piettää vähän aikaa hengitystä tai jotain vastaavaa. Mä tuun kohta kans. Mä toivon, että toi ei tuu olemaan mulle hirveen äkänen siitä, että mä vesin hengityskoneen. Okei, tää peli seivas itsensä. Miks mulla on semmonen fiilis, että tää orbi kannattaa laittaa nytten, tiedättekö, tähän? Koska se sulkee nämä ovet, mitä tässä ympärillä on. Mulla on vähän semmonen fiilis, että se mamma, kenenkä hengityskoneen mä vein, niin saattaa olla vähän äkänen tällä hetkellä. Ja jos jokin asia tulee häiritsemään mun hyvän tuulen teen nauttimishetkiä, niin se on ihan varmasti se. Tää nyt pitää varmaan laittaa tänne niinku näin. Ja tää pitää laittaa tänne niinku näin. Ja ihan kun voisin kuulla, että täällä olisi auennut näitä systeemit mun takana. Onks sillä joku? Mä sun tämä, joka täällä siis pitää tää ääntä. Okei, joo. Eikä siinä. Mä laitas vaikka tänne. Ei jos pitänyt ääntä enää, mutta ei se halua olla paikalla. Okei, mullahan sus... Välvä. Mullahan saattaa tietysti puuttuu muuten edelleen jotakin. Nimittäin tästä. Hetkonen, tämähän on se oikee mun mielestä. Tossa on nyt toi kala, sit tossa on toi alien-systeemi ja sit siinä on toi
kissa, joka tuolla näkyy. Ne mätsää nyt keskenään, mutta siitä asiasta huolimatta toi ovi ei aukea. Mikä voi tarkoittaa vaan sitä, että tästä nyt puuttuu jotain. Mä oon laittanut jo tähän aikaisemmin nämä kaksi tämmöstä juttua kiinni. Vai pitääks mun tehdä tää silleen, että mä nyt laitan ekaa tän tänne? Niin kun näin. Hei! Nyt tapahtuu jotain! Se teleporttas sen saatanan palika! Voinko mä laittaa tän tänne vaan ja painaa teleportteja? Mä olen vittu Hasselhoffi! Mitäs vittu mä nyt lopetan tän kaiken paskan sitten? Se on sitten toinen kysymys. Eli mun täytyy toisinottuna seuraavana varmaan... Hetkonen! Joo, mun täytyy sammuttaa tää paska nyt kokonaan. Näin. Okei. Siinä meni aikaa. Siinä meni aikaa kyllä, että me saatiin selvittää putsle. Mutta tota... Se on nyt tehty kuitenkin. Mitä täällä tapahtuu? Onks täällä nyt joku yllätys? Voisit saa mennä! Okei. Huh! Mä en... Olis ehkä pitänyt jää sinänsä kyllä katsomaan toisaalta, mitä tuolla oikein tapahtuu. Nyt kun miettii. Siellä olisi varmaan ollut jotain mielenkiintoista siellä backgroundissa, mutta mä vaan juoksin pois tuolta paikan päältä. Ja mä oon... Okei, mä oon siis tällä hetkellä elossa. Tää on vaan niin pimeä mulla tällä hetkellä tää screen, että tota... Mä itekään oikein välillä tunnu enää tietävää, että onko tää mun tyyppi niinku hereillä vai nukkuuks vai mitä vittua tää tekee. Niin, maailma menee ylöspäin. Mä ajattelen, että kaikki asiat romahtaa. Okei, tuolla on lapsi. Ei tää peli halua, että mä menen ton lapsen luoksi. Eli sinne mennään ilmeisesti täältä sivusta. Tää ei anna nyt sun hyppiä tai mitään muutakaan vastaavaa tää peli. What are you doing, little one? One and one. Yes, but what is one and one? Alice? Alice can't play. Alice is gone. Don't worry, Mama. I'm here. What? Oh shit, fucking hell. Tää iso lapsi on palannut takaisin. Iso pieni lapsi.